Moro taas ja tervetuloa uuteen True Crime torstai-jaksoon. Mä oon Janne. Ja mä oon Marianne. Ja me hostataan tätä ohjelmaa. Jos te tykkäätte tästä matskusta, tästä kanavasta, tilatkaa kanavaa, laittakaa tykkäyksiä, laittakaa kommentteja ja jakakaa tätä videota, niin muutkin pääsee näkemään. Eli mitä sä aina sanot? Tykkää, kommentoi ja... Tilaa. Ja tilaa. Kyllä. 4 setti. Kyllä. Ja tässä jaksossa mä ajattelin puhua vähän vankilan arjesta. Kyllä. Mähän on lusinut, mä tiedän mitä se on, niin musta tuntuu vähän semmoista itsestään selvitynä puhua siitä. Niin sä voisit esittää kysymyksiä vaan, niin mä vastaan. Millaista on vankila-arki? Millaista se niinku, miten se aamu alkaa? Tai monelta se alkaa se aamu? Siis vankila-arki on helvetin tylsä. Onko? Onko se tosi semmoista niinku aikataulutettua? Kyllä. 7 aukeaa ovet. Joo. Ainakin mä olin tuolla Riihimäellä, onko se AF-osasto, jo AF-osastolla olin siellä. Se on ikään kuin se osasto, missä on joko käydään töissä tai opiskelemassa. Onko pakko aina muuten käydä töissä tai opiskella? Ei. Eli se on vapaaehtoista? Joo, kyllä. Okay. Mutta jos et ole töissä tai jos et opiskele, sit oot semmoisella osastolla, missä ovet ei ole melkein ollenkaan auki. Eli jos sä käyt töissä tai opiskelemassa, niin silloin ainakin sen ajan ovet auki ja pääset muualle. Sellistä. Mutta sitten on myös semmoisia osastoja, missä ei ole työpaikkaa tai opiskelu ollenkaan rangaistusosastoja. Ja sitten on tämä kaikenlaista muuta, että ei siellä kaikille myös tarjota sitä. Joo. Niin se ei ole tasapuolista. Mm. Mutta siitäkin me voidaan keskustella toisessa jaksossa. Mutta joo, eli ovet aukeaa 7. Aamiainen tulee osastolle kärryllä. Mm. Putsari, eli osat on siivoja. Yleensä hakee ne keittiöstä, tuo laittaa esille, muu pääsee syömään. Jos esimerkiksi mä olin töissä jossain Pajalla tai jossain, niin sitten mä on 25 minuuttia aikaa siinä syödä ja tehdä muut asiat, mitä aamulla sen ehtii soittaa. Ja sitten pitää lähteä töihin, 25-7. Lähdet töihin, sitten sä oot duunissa noin, koska sulla vartti yli 10 suurin piirtein, takas osastolle syömään, ulkoilu. Ja sitten soittaminen ja muut tämmöiset. Ja sitten takas töihin 12. Sitten sieltä takas, onko se 3:30 varttia vai 4. Ja sitten voit taas päästä soittamaan, syömään. Ja välillä on joku lyhyt ulkoilu siinä. Se riippuu, miten se on aikataulutettu. Tunti ulkoilu on päivässä. Välillä on tunti sinun loulana, välillä on 30 molempina. Ja ikään kuin vapaa. Ja sitten ovet laitetaan lukkoon, ainakin siellä, missä mä olin viimeksi, niin 16.25. Jessus. Silloin luketaan selliin. Jos on jotain iltatoimia, saleja, askarteluja, oli joskus aikoinaan ja muuta tämmöisiä, pääs tekemään omia puutöitä niissä askarteluista ja tämmöistä, niin silloin lähdetään salille sanotaan 5:00. Ne yleensä 5-7 oli Sörkässä, mutta mä en usko, että monissa vankiloissa on enää se. Ne on otettu pois enemmän. Eli jos ei ole mitään ikään kuin iltatoimintaa, silloin sä oot siellä sellissä 25-4, tai oliko se 5:00, ja seuraavaan aamuasti 7:00. Ja sellissä sulla on sitten kahvinkeitin, vedenkeitin, riisinkeitin, telkkari, DVD-laite. Ja... Miten siellä on riisinkeitin? No siellä ei ole kaikissa vankilassa, mutta koska sä oot koko illan siellä sellissä, niin sä et pääse safkaamaan, niin sä voit ostaa tuolta kanttiinista, eli kioskista riisiä ja tonnikalaa ja tämmöistä, ja sitten tehdä illalla sitä. Kyllähän sieltä tulee nälkä, jos viimeinen ateria, mikä sä syöt on 4:00 päivällä, niin seuraavan kerran vasta 7:00 aamulla. On. Kyllä siinä tulee nälkä. Yep. Niin silloin pystyy tehdä. Mutta se ei ole kaikessa vankilassa. Mähän on ollut, siis mun ensimmäinen kerta mä olin vankilassa 95, ja nyt pääsin 2021 siviiliin. Joo, eli mulla on kokemusta myös sellaisista vankiloista, esimerkiksi Sörkässä, semmoinen osasto kuin Metro, missä ei ollut vettä tullut selleihin, ei ollut vessa, ei mitään. Yritän nyt siinä tehdä jotain ruokaa sitten illalla. Niin sen sun pitää ottaa semmoisia vesipulloja mukaan, että ovet menee kiinni ja kaikkea tämmöistä. Mutta toi on se, missä mä olin viimeksi osastolla. Sittenhän on eri osastoja. Mm. Jossain on pidempää ovet auki, jossain vielä lyhyempää. On ollut myös rangaistusosastolla, missä on tuntipäivässä ovi auki, vaikka ulkoilu. Joo. Eikä mitään muuta. Sitten sä et kohtaa muita. Kyllä se ulkoilussa kohtaat muuta,
Sitten 23 tuntia vuorokaus oot sen sellissä. Mm. Ruoka tuodaan siihen ovelle, saatat sen siitä ja sitten kasvaa selliin. Siinä kun sä mietit, että sä oot 23 tuntia päivästä sisällä, niin tuleeko siinä olo, että seinät kaatuu päälle ja nyt iskee psykoosi? No mä en tiedä, se kuulostaa, tai silleen kun miettii, niin kun, että jos mä ajattelin, että mä olin 4 seinän sisään 23 tuntia vuorokaudesta, niin kyllä musta tuntuu, että mä tulisin hulluksi. No monet on samaa mieltä mukaan, että tuntuu se, että tulee hulluksi. Mä oon nähnyt, että monet tulee hulluksi. Mä en tiedä, onko mulla päässä sen verran pika, että mä nautin siitä, siitä yksinolosta, kun mä saan olla siellä. Ei tarvitse olla kenenkäänkään tekemässä omissa ajatuksissa, luet jotain kirjaa tai oppaa tai teet jonkun selli, jumpan niin sanotusti ja kaikkea tämmöistä. Niin mä tykkäsin siitä. Mä oon sanonut, että jos olisi mahdollista, mä lähtisin lusimaan viikonloppukuukaudessa vieläkin. Mutta sillä ehdolla, että mut laitetaan eristysselliin ja mä en ole kenenkäänkään tekemässä en ulkomaailmankaan, enkä tämä, mä oon siellä vaan sitten yksin omassa olossa. Mutta ehkä se toimii mulle, mutta... Kyllä monet ahdistuu siellä ja tulee huono olo. Tai siis psykoosi, mä oon nähnyt monet. Niin. Ja sitten varsinkin, kun monet vetää myös kamaa siellä. Niin, neljä seinän sisäkamoissa, jumalauta. Piri vedät siellä ja sitten saat ne vainot. Ja kyllä mä oon nähnyt monet lähtevän sieltä, kutsutaan semmoinen anneksi. Se on vankimielisairaala, en mä tiedä, onko sekään oikea nimi enää. Mm. Mutta kuitenkin vankimielisairaala lähtee ja sitten on viikon siellä. Hoidossa takaisin seiniä sisällä. Kyllä, kyllä. Niin on nähnyt monta sellaista tapausta, mutta mä oon aina tehnyt ajalla jotain, kun mä oon lusimassa. Mm. Mun mielestä on aina ollut tärkeää, että hyödyn tästä aikaa jotenkin. Mä oon joko opiskellut, tai sitten mä oon tehnyt töitä noita äänikirjoja parissa, mä oon skautunut äänikirjoja, tai sitten mä oon kirjoittanut omia kirjoja, kaikkea tämmöistä, mutta täytyy sanoa, että eihän kaikilla ole sitä semmoista mahdollisuutta. Niin. Mulla on käynyt hyvä onni. On. Mutta silloin jos käy vankilat käsin, sä oot töissä, niin miten siitä tienaa? No, mähän tienaa sen hyvin, koska mä teen ulkopuoliselle kustantamolle töitä, mikä maksoi mulle joka tunnista, mitä mä skauttasin äänikirjoja ja mä skauttasin paljon. Eli vankilasta käsin sä voit tehdä myös hommia ja tienata. Joo, siis mullahan oli oma yritys. Mä laskutin oman yrityksen kautta, mutta jälleen kerran mä en usko, että kukaan muu on ikään kuin tehnyt myös sitä. Ne, jotka on muuten tehnyt ikään kuin ulkopuolisen töitä tuommoista, niin ne on kirjoittanut kirjoja ja tämmöistä ja sitten laskuttanut yrityksen kautta. Mutta sitä, mitä mä teen sellistä, niin uskallan väittää, että mä oon ainoa, joka on tehnyt sen. Pitääkö sun pyytää lupaa siihen? No mä oon semmoinen, että mä en pyytä lupia. Ja siksi just mä uskonkin, että mulla ei ollut parhaat mahdollisuudet näitä avotaloja, niin mä oon ennen päässyt avotaloon. Ja sitten kun mä hain siviilityöpaikkaa, niin mä menin itse yhteen ravintolaan ja sieltä pyydettiin mut töihin, lähetettiin kaikki todistukset ja kaikki ja sitten mä menin esittämään, että joo, mulla on siviilityöpaikka, että pääsenkö siviilityöhön. Niin silloin yksi syy, miksi mä en päässyt, oli se, että mä en ole valmistellut vankilan kaille. Mun olisi pitänyt pyytää lupaa tuohon, mutta mun mielestä, miksi helvetissä mä pyydän vankilalta lupaa, että mä teen töitä, mikä oikeasti on hyvä sekä mulle, yhteiskunnalle, vankilalle, että kaikille. Mm. Miksi mä pyytän sitä lupaa? Niin. Eihän vankilaviranomaiset tykkää siitä, että vangit on oma-aloitteisia. Niin. Ehkä kun pärjää itse. Mm. Sähän oot niiden kontrollialueita. Niin se, nehän on. Ne ohjaa sua. Just kyllä. Ja sitten jos oot siellä ja ohjaat, mikä itse. Niin se menee väärin. Joo, kyllä. Ei. Sä älä luule. Itsestäsi liikaa. Älä tee enemmän. Me ohjataan. Me kyllä tiedetään, mikä on sun parasta. Ja silloin mulla kävi niin hyvä säkä, että mä pääsin sitten, kun mä kirjoitin kirjan. Mm. Sen jälkeen se kustantamo, joka julkaisi mun kirjan Ruotsissa, Lintukomppani. Mm. He julkaisi silloin Ruotsissa ja Norjassa äänikirjoja ja halusi laajentaa Suomeen. Ja he otti muuhun yhteyttä ja kysyivät, että mä voin skauttaa. Ja sitten oli yksi toinen työntekijä, me oltiin kollegoja, niin mä skauttasin ja sitten mä esitin hänelle, mä sain sellaiset tietyt raamit, että onko näistä äänikirjoja tai ei. Ja sitten joku tuotti niistä tai ei, mutta kyllä mä oon ollut mukana tuottamassa joku 70-80 äänikirjaa ja varmaan solminut soppareitakin varmaan 20 kirjan kanssa. Se oli hauskaa, siis prosessi meni niin, että tätä ei varmaan ketään usko, mutta kaikki on todennettavissa, että mä sain listan kirjoista mun kollegalta, mitä mä menin käymään lainaamassa kirjastosta. Mä menin kirjastoon ja mä pyysin sitä kirjaston hoitajaa sitä hakemaan kaupungin kirjastosta niitä, kaukolainaa. Sä haki ne. Mulla oli joka viikko, mä otin tämmöisiä nippuja selliin.
Sitten illalla mulla oli tehty draamit, mikä mä tiedän, että sopii äänikirjoihin minä muodossa. Ja joo. Tietty merkkimäärä, kaikkea tämmöistä kronologista ja kaikkea tämmöistä. On paljon muutakin, mutta se on liian pitkä jakso tässä kerrottavaksi. Mutta joka tapauksena, sitten mä otin kirjan, katoin, nopeasti luin läpi, katoin soveltuuko. Jos se soveltuu, luin uudestaan sen jälkeen, tein SWOTin. Eli ja yhteenvedon. Ja sen mä tein mekaanisella kirjoituskoneella ja sen sitten lähetin tälle mun kollegalle. Ja he sitten sanoi, joo, tehdään tästä, ota yhteyttä kirjailijaan. Mä sain yhteydet kirjailijaan. Mä soitin itse vankilan puolimesta kirjailijalle. Morjens Marianne Kallon, sä oot julkaissut sen ja sen kirjan, siitä ei tehty äänikirjaa. Kiinnostaisiko sua tehdä sitä äänikirjaa? Jos sanoit, joo, mä sanoin, okei, mä lähetän sulle sopparin. Joo. Anna osoite. Sitten sun osoite, sinne lähetettiin sopparin. Sä allekirjoitit sopparin, sä sait ennakon ja me julkaistiin äänikirja. Silloin kun sä soitit, niin tuleeko sieltä? Kai sieltä tulee sille vastaanottaa silleen, että puhelu Riihimäen vankilasta, vastaanotatko puhelun? Sitten ei olisi tullut ollenkaan sopparin. Niin. Mutta ei tullut. Noin muuten tuleeko jengi soittaa varmuusosastolle, niin on ne bunkkerit. Silloin kun ne soittaa sieltä, niin silloin tulee semmoinen, tai se alkuunsa joku ääninauhoite. Siis, niin, ilmoittaa, että tämä puhelu tallennetaan, koska kaikki puhelut tallennetaan sieltä, niin tämä puhelu tallennetaan, kun ne joutuu ilmoittaa sen. Silloin tulee semmoinen. Mutta joo, palatakseen tuohon nyt, en tiedä kuinka paljon rönsyilee, mutta mä tein paljon tuommoista nyt loppuaikoina. Mutta sitten taas, jos sä oot vankilassa, eikö vankilassa voi tehdä niinku muitakin töitä sieltä itse vankilassa, että sä pystyt olla jossain siivoot tai muuta tämmöistä. Miten niistä tienaa? Tienaako niissä sitten? No ei niissä tiedä oikein mitään. Siis sä voit olla osaston putsari, siis siivoja. Kyllä. Sä voit olla, aikoina oli pihapaavaleita, eli mitkä siivos näitä pihoja. Ja sitten pajalla, puupajalla, voi olla metallipajalla, voi olla maalaajana, missä maalataan eri juttuja. Sitten Sörkäsään tehdään rekisterikilpejä edelleen ja voi olla vaikka mitä. Niin. Mutta se 70 senttiä viiva euro 10 mun mielestä tunnissa, Jeesus. Siitä ei toki lähde veroa. Niin. Mutta kuukaudessa noin 100-120 tienaa. Ja eihän sillä pärjää, koska soittaminen sieltä on erittäin kallista. Se on soittaminen, se on sama hintaista kuin täällä. Joo. Mutta siellä ei pysty ottaa ikään kuin jotain liittymään. Tai itse asiassa on kalliimpaa sieltä kuin täällä, koska siellä, et sä voi ottaa mitään liittymää, 10 euron liittymää, kun sä ostat niitä puheaikaa. Joo. Ja se on todella kallista. Eli kyllä satanen ei riitäisi kuukauden soittoihin. Ja sitten siihen sun pitää kuitenkin ostaa. Niin, iltapalat ja muut. Joo, ja sitten saippuat, hammasarjat, hammastahnat. Jos haluat jotain tämmöistä, toki talolta tulee jotain saippuja, mutta se on niitä näitä laitossaippuja, mitä joka puolella muutenkin, eihän nyt ei hyvä iholle eikä mitään. Joten ei siellä tienaa tarpeeksi. Nyt ellei tee jotain muuta ekstraa siihen. Niin, kyllä, kyllä. Ja sitten useastihan jengi on myös, että joku lähettää. Kyllä, niin, kyllä. Tai useasti, ei, se oli väärin, sanottu, anteeksi. Joilla on, että he saa siviilissä sitten joku lähettää, mutta monella valitettavasti niitä pitää vaan pärjää sillä mitä sieltä saa? Joo, kyllä. Ja sitten jos polttaa tupakkaa, no sehän on siinä, että eihän rahat riitä mikä muuhun. Joten kyllähän siinä on tehtävä sitten rahaa, jolla mun pokeriin me pelattiin paljon siellä. Siinäkin pyörii jonkun verran rahaa ja sitten totta kai aina siellä jotkut myykaamaa. Kyllä. Aina siellä rahaa, mutta se on ihan paska rahaa. Eli se ei ole niin arvokas rahaa. No, ei sillä, ne jotka on jossain vaiheessa myynyt jotain linnassa, ne tietää, että se on niin, että jos sä myyt tonnilla jotain, niin ensinnäkin puolet siitä sä et saa, koska ne lähtee osastolta pois pakoon toiseen osastolle ja sä et saa niitä. Ja sitten ne, mitä sä saat, niin sä joudut jahtaa niin kovasti itse. Ja loppujen lukselle on semmoinen 5 tonnikalapurkki, joku on maksanut jotain tonnin velka, niin mitä sä sitten niin. Hakkaat sä sen ihmisen ja saat mahdollisesti lisää tuomiota siitä. Tai mietit sä vaan, että ei tää kaman myyminen on mun juttu täällä, että mä teen sitten muuta. Joo. ja sitten jotkuhan käy näissä avovankiloissa, niin siellä tienaa enemmän. Kun siellä on liksa parempi ja sitten siellä voi käydä myös ulkopuolissa töissä. Okay. Niin sä voit käydä ikään kuin ulkopuolella missä firmassa vaan töissä, minkä saat. Sitähän mä yritin päästä, mutta mua ei päästy just sen vuoksi, että mä en ollut valmistellut sitä vankilankaan yhteydessä. Mä halusin loppuun. Vaiheessa tehdä töitä, niin että mulla olisi ollut pieni pesä, mun kun mä pääsen pois, kun monethan pääsee pois, ei ole mitään rahaa, ei ole mitään säästöjä,
Ei ole mitään siis, ja sitten ei ole kämppää, ei ole koulutusta, ei mitään, niin millä helvetillä sä aloitat tällaista? Onko mä käsittänyt niin, että sille ei periaatteessa valmistellakaan siihen niin kuin kauheasti, että kun sä pääset vankilasta, niin sä vaan, nyt sä oot vaan päässyt ja hei hei, niin kuin lintupesästä ulos vaan näin. Suuri osa. Ja ikävintä on se, että on niin suuri ero avovankilassa ja suljetusvankilassa. Mm. Avovankilassa siellä voi olla hyvin, että portaittain tai asteittain valmistaudutaan siihen siviiliin, mutta suljetussa vankilassa ei. Mähän pääsin siviiliin. Olen 17 vuotta melkein kiinni ja Riihimäen vankilasta, joka on korkean turvaluokitus vankilassa Suomessa, niin sieltä vaan pihalle koevapaata 4 kuukautta. Mä oon 17 vuotta ollut kiinni silloin. Mm. Okei, mulla on se hyvä ja onnekas asema. Mulla oli silloin, että oli perhettä ja oli työpaikka, oli kaikkea muutakin. Mutta suuri osa, niin valitettavasti ei, heidät päästään vaan väkeen ja ei ole ihmekään, että uusinta rikollisuus prosentti on suurella. Niin isosti. Joo. Joten en mä tiedä, kuinka paljon me nyt puhuttiin tuosta, minkälainen arki on vankilassa, mutta arki on tylsää. Onko siellä sitten, niin jos ajatellaan, että se ruokailukin, niin onko se yleensä sitten, että se ruoka tulee sinne itse vankilasellihuoneeseen vai onko siellä yleensä ruokatilat? On eri vankiloja. Sörkässä on semmoinen ruokala, minkä mennään syömään. Riihimäellä ei ole semmoista, se on sille osastolle. Sitten on tiettyjä osastoja vankilan sisällä, missä se tulee pelkästään. Joten, mutta mä veikkaan, että yleisintä nykyään on vankiloissa, että se tulee osastolle. Joo. Joo. En osaa sanoa, mikä määrä on, että missä käydään syömässä ruokalassa. Mutta sitten jälleen kerran avovankiloissa, niin siellähän ei olisi ruokala ollenkaan, vaan siellä annetaan se raha vangille tietty määrä. Niin hän saa käydä kaupassa kerran viikossa ostaa ja sitten tehdä sillä osastolla. Saa ostaa kaupasta ihan, tai ei ihan mitään vaan alkoholia ennen muuta. Mikäköhän siis, se on se, mikä on vakioruoka, mitä siellä tehdään? No, sitä tonnikalaa menee tosi paljon siellä, se on ihan sairasta. Sitten mä syön. Entäs niistipata? Koska Jaara sanoi mulle, että se oli vakkari. No kyllä, siinä vaan kaikkea vaan sitten kaikki. Ja rahkaa siellä tosi paljon, koska jengi reenaa ja sitten ei saa proteiinia, näitä proteiinijauheja ja muuta. Täällä on jengi, josta tosi paljon rahkaa ja sitten kananmunia ja niitä käyttää proteiinilähteenä. Ja tässä on taas se ero suljetussa ja avovankilassa. Avovankilassa totta kai sä ostat kanaa ja tämmöistä, mitä pääset ostamaan, mikä on aika edullista kuitenkin. Tämmöistä sä oot tehty hyvää safkaa, pihviäkin välillä silloin tällöin. Mutta suljetussa vankilassa, niin silloin kun mä olin vielä, ne ei ollut edes limua eikä mitään tämmöistä, eikä jauhelia eikä mitään. Niin sä joudut tehdä tonnikalla pihviä ja kaikkea näitä, niin tonnikalla tuhannessa eri muodossa. Tonnikalla kastiketta, tonnikalla pihvi, tonnikalla patonki, tonnikalla pizzaa, tuon kebabin. Mä tein paljon kebabia, mutta oli kebabilastoja. Jengi tykkäsi paljon mun kebabeista. Niin mä tein. Ja sitten mä leivoin paljon. Mä oon aina tykännyt leipomisesta. Mä leivoin paljon. Siellä on mahdollisuutta niitä tehdä, mutta näki on niitä harvoja, että ei se pääse joka päivä tekemään. Eihän sulla riitä aikaa aina. Viikonloppuisin pääsee aika hyvin tekemään. Mutta tämä on taas riippuu ihan vankilassa, ihan osastosta ja kaikkea tämmöistä. Joten ei ne kanttiin nyt mitkä parhaat mahdollisimmat on. Siellä on jotkut perustarvikkeet. Aikaisemmin oli niin, että oli raja. Sä et ostaa vaan sillä, mitä sä tienasit ja 120 euroa siihen päälle. Tarkoittaa sitä, että kaikki vangit olisivat tasa-arvoisia. Että ei ole niin, että jos jollain toisella on tosi paljon rahaa, niin se ostaa tosi paljon tavaraa. Toisella sitten ei ole taas mitään. En tiedä, miten on enää. Onko siellä ostorajoituksia ja muuta. Sitten oli hauskaa, kun aikoinaan, nyt puhutaan 90-luvun loppuun, niin oli niin, että kun mä puhuin tästä askartelusta just, niin oli, jos sä menit tekemään maalaamöitä tauluja tai sitten puutyötä tekemään jotain, tai puuarkkuja, ihan mitä vaan puuarkkuja. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa. Ja, mutta joo, niitä teit ja sitten sait myytyä. Joka vankilan yhteydessä oli myymälä. Siviili-ihmiset tuli ja sitten osti niitä vangin tekemiä asioita. No niin, ja jos matkamuistoja. Jos Marianne oli tehnyt seinäkelloon ja sä myyt sen, sun puhuttiin vielä markka-aikoa. Niin, kyllä. 1500 markkaa. Silloin sait sen tilille ja sitä sait käyttää myös ekstrana. Niin, monet teki niin, että niitäkin kaikkea siellä oli. Jotkut olivat tosi taitavia, helvetin taitavia, teki kaikenlaista. Oli oikeasti kiva seuraa niitä. Ne jotkut maalasi tosi hienoja tauluja, myi niitä. Jotkut veiste kaikenlaisia esineitä. Ja
Mutta se oli siihen aikaan, kun vielä pääsi. Esimerkiksi Sörkäskin aikoinaan, Kylmäkoskella aikoinaan pääsi melkein joka ilta sinne. Ja toi oli hyvä ikään kuin vankeenhoitoa. Sen sijaan, että vaan laitetaan koppiin. Niin, ja sit sä tuut hulluksi ja periaatteessa. Kyllä, kyllä. Vaan että sä saat myös jotain luovaa tekemistä, missä sä voit toteuttaa itseäsi. Kyllä. Onhan se terapeuttista. On, ne on otettu pois kokonaan. Niin kyllä se oli, aikaisemmin oli enemmän semmoista, että pääsi tekemään asioita ja sitten olemaan myös muiden vankien kanssa tekemisissä. Nykyään se on enemmän semmoista, että eristetään. Niin, moni ajattelee, että jos sä oot nyt istumassa, niin sen ei pidä olla nauttimista. Ymmärrän, että jos on rikoksen uhri tai sitten rikoksen uhri, joku kaveri tai joku tämmöinen, joka kokee sen tunteellisesti ikään kuin sen, että joku on tehnyt rikoksen. Mä ymmärrän, että on semmoinen fiilis, mutta sitten pitää aina muistaa ja miettiä sitä, että minkälaisen me halutaan vangit takaisin yhteiskuntaan. Halutaanko siitä me katkerana ja vihasena ja sitten tulee tänne ja ne vetää eka kännit ja sitten on uusi henkirikoksi tai jotain tämmöistä. Nyt mä en sano, että pitäisi sysää vastuun vaan siihen alkoholiin, mutta ymmärrän, että tarkoitan, että ymmärrän. Sen vankeusaikana ikään kuin pystyy jotain, mä puhun tästä usein, että kuntoutustoimenpiteitä tai tarjota jotain, mikä hyödyntäisi myös tulevaisuudessa, niin kuin muakin ja kirjahomma. No mä jatkoin sitten, kun mä pääsin siviiliin ja nyt, niin kuin säkin tiedät, me ollaan suunnittelemassa vaikka mitä äänikirjoja, podcastia ja kaikkea tämmöistä, niin sehän on kantanut hedelmää sillä tavalla, että mä tein sitä siellä, mä sain ulkopuolisen kustantamon uskomaan muuhun. Ja sain, tein varmaan pari vuotta sitä heille. Ja nyt teen täällä samanlaista hommia. Toki paljon muutakin, mutta myös sitä. Niin mä uskon paljon enemmän siihen, että enemmän koulutusta vangeille, enemmän tekemistä vangille. Ja eritoten, jos vanki itse sitä haluaa ja on valmis tekemään sen muutoksen. Kyllä, niin ja kuntoutusta. Sinne. Jos ei itse halua muuttua, tai jos ei itse välitä niistä, no sitten mun mielestä turha tulla sitten valittaa, että et saa, mutta jos oikeasti haluaa tehdä muutos, niin se on parempaa yhteiskunnalle, vankilolle, turvallisuuden, yksilölle, jopa sen rikoksen uhri on miettiä, että no niin, saa niin paljon paremmassa jamassa oleva vanki takaisin tänne yhteiskuntaan, että hän on yhteiskuntakelpoinen kansalainen, kun että tulee takaisin yhteiskunta ja sitten vaan jatkaa sitä. Kuinka usein muuten tuli mieleen, että kuinka moni, jos mietitään, mikä menee joutuu istumaan rikoksista tuonne vankilaan, niin kuinka moni niistä pystyy muuttumaan? Mä en osaa sanoa ollenkaan. Mutta silleen, että jos sä mietit vaikka sun ihmispiiristä, mitä sä tunnet, niin kuinka moni on pystynyt tavallaan tekemään täyskäännöksen ja aika harva. Jättämään? Joo. Aika harva, kyllä. Ei ole monta. Ja se on ikävää, koska se johtuu monesta eri syystä. Ja en mä voi tässä itsekään sanoa, että mä oon muuttunut heti. Se tosi pitkä prosessi oli 5 tuomiota lusin, 2 murhasta lusin. Eli se vaati todella paljon. Mä kävin todella syvällä ja sitten loppujen lopuksi se sysäys oli, että kun mun tytär syntyy, mä olisin hänen vuoksi muuttu. Mä enhän aiheuttaa hänelle syyttömälle pienelle tyttölle, että hän käy vankilassa. Että hän kärsii sitä, että mä teen tietoisesti rikoksia, ei missään nimessä. Joten se oli se, niin kyllä se pitää tulla joku sellainen sysäys, ja sitten se pitää tulla sisältä, että oikeasti haluaa muuttua itse. Mutta se on tosi harvassa valitettavasti. Ja se on vaikea, koska on mullakin edelleenkin vaikeaa sillä, että siviili kun tulee, niin kato, linnassa on helppo olla. Linnassa on helppo lusia. Jos sun pää kestää lusimista, niin ei ole mikään ongelma. Sehän on vaan olemista siellä. Niin. Sitten kun sä tulet siviiliin, sun pitää hoitaa laskut, sun pitää tehdä se ruoka, sun pitää ottaa se aika, sun pitää nauttia elämässä, sun pitää antaa aikaa perheelle, sun pitää tehdä töitä, sun pitää antaa aika itselle. Kaikki noi. Ja välillä se vaan sitten tuntuu, että ei helvetti, mä en jaksa tätä. Niin. Silloin monet sortuu päihteisiin ja päihteen alaisena sitten tekee rikoksia. Tai jos ei sortu päihteisiin, niin sitten vaan tekee joku väkivaltarikoksen, hakkaa jonkun. Tai joutuu semmoiseen tilanteeseen ja sitten on takas linnassa. Niin siksi kyllä täällä vaan joutuu taistella ja ei tämä helppoa. Ei, mutta se on ehkä tuttu ja turvallinen paikka, koska se on niin rytmitetty ja aikataulutettu versus sit se, että jos sä et ole siellä ja sun pitää tavallaan itse vastaa siitä elämästä, niin se on liian vaikeaa ja sitä on liian paljon, mitä pitää tehdä. Ja jos ei osaa tehdä,
Ja sitten tavallaan kun asiathan muuttuu koko aika, asioiden hoitamista ja muuta, niin kaikki on hankalaa. Kyllä, on. Ja puhutaan tuossa, kun sanoit, että asian hoitaminen muuttuu, niin tekniikassa on jo linnoissa on ihan kivikaudella. Ihan kivikaudella. Eihän siellä ole mitään puhelimia, siis kännyköitä, eihän sulla Facebook, Instagram, siis puhumattakaan. Nyt jos mä puhun ChatGPT:stä, mihinkä mä oon jäänyt nyt ihan jumi, me kysymään jolta, joka on lusin, mikä on ChatGPT, niin ne sanoo, että mikä helvetti se on. Ja se on sitä nykypäivää, joten siitä me voidaan itse asiassa puhua joku toinen jakso, että kuinka suuri kuilu siinä on, kun pääsee siviiliin, kun on ollut lusimassa. Mä menen mäkihän näin mun ensimmäisiä älykännyköitä, kun mä pääsin lomille. Mähän sanoin, kun mä pääsin ensimmäisen lomille, mä sanoin kaverille, kun ne toimivat puhelin, mä sanoin, tuo semmoinen, missä on näppäin. Älä tuo tuommoista, kun mä en ole joku 6 tunnin loma tai tuommoista, silloin kun mä aloin pääsee siis omille lomille. Se kesti kauan, eikä mulla oli saatu lomien vartijoiden kanssa. Niin. Mutta sitten kun mä aloin pääsee omille lomille, niin sitten mä sanoin, että älkää missään nimessä tuoko älypuhelin, mutta mulla meni kuin loma oppi, jossa on siinä. Ihan varmasti. Ja, joten kyllä siinä on. Ja sitten sanotaan aina pankkitunnuksia. Eihän mulla ole edes ei mulla ole luottotiedot kunnossa. Mm. Miten se on kämppää? Mm. Jos saa kämppää, niin saa jostain semmoista alueesta, missä on vannat mikä, tuhut. Niin, ja levotonta ja niin edelleen. Mutta joo, saitko sä nytten vastauksia? Kyllä. Joo. Toivottavasti tekin saitte. Ja nyt aletaan pikkuhiljaa lopettaa. Me ollaan taas vedetty. Ja jos tulee kysymyksiä, niin ehdottomasti kommentoikaa ja tykätkää ja jakakaa ja tilatkaa kanava. Kyllä, laittakaa sinne kaikkea, että mitä olisit halunnut vielä kuulla vankiloista ja sen arjesta, sen ympärillä kaikkea. Ja varmasti mähän voisin puhua 4 päivää tästä aiheesta. Katsotaan, jos päästään käymään jossain vankiloissa myös, tai ainakin käymään jossain sen ulkopuolella. Mä voisin kyllä näyttää ja tehdä inserttiä, missä kaikissa vankiloissa. Joo, kyllä, Ruotsissa ja Suomessa. Mutta hei, kiitos tästä. Kiitos Marianne, että olit hostaamassa taas tätä jaksoa mun kanssa. Ja olen iloinen ja onnellinen, että saan hostaa sun kanssa tätä ohjelmaa. Kiitos teille kaikille. Käykää tilaamassa, tykkäämässä, kommentoimassa ja jakamassa. Yes. Ensi jakso. Kiitos kaikille. Moi. Moi.